Ihmiset eivät usko enää, minä sanon, että uskovat yhä vähemmän Jumalaan, mikä Jumala sitten onkaan kyseessä. Esko Valtaoja siinä kertoo meille, että nykyään ihmiset uskoo jo vähemmän Jumalaan tai Jumaliin kuin ennen. Ja se on varmasti ihan totta. Mutta se, mitä hän sanoo seuraavaksi, niin ei ole totuutta nähnytkään. Ja mua kiinnostaa, että valehteleeko hän tahallaan vai onko hän vaan noin epätietoinen Raamatun syntyhistoriasta. Katsokaa hänen perustelunsa sille, miksi ihmiset ei nykyään enää usko niin paljon Jumaliin. Se on katoamassa. Osittain mä luulen, että se juuri johtuu siitä tiedosta, koska me nyt esimerkiksi tiedämme aivan eri lailla vaikkapa Raamatun syntyhistoriaa, jota tietenkin sitäkin sitten tällä lailla, mitenkä minä sanoisin poliittisesti korrektisti, tietyn laidan uskovat kiistävät kaiken tällaisen Raamatun kritiikin uskontotieteen ja muun tulokset, mutta kyllä yhä useimmat ihmiset tietävät, että ei ne asiat menekään nyt ihan sillä lailla, eivätkä ole niin selviä kuin mitä ennen. Ei ainakaan, että Raamatun kirjaimellinen tulkinta, tällainen fundamentalistinen, enää oikein pystyisi nykymaailmassa pitämään puoltaan. Ja mä luulen, että tässä juuri on tapahtunut se, mitä valistusajan ihmiset, filosofit odottivat, että tieto syrjäyttää. Niin, minkä se syrjäyttää? Mä sanon, että se syrjäyttää perinteiset jumalakuvat. Ei ole olemassa mitään semmoista uutta tietoa, mikä jotenkin osoittaa sen, että Raamattu olisi epäluotettava tai sen kirjaimellisessä tulkinnassa ei olisi pohjaa. Siis kun tämmöiset umpimieliset kiihkouskonnolliset ateistit tai agnostikot, sama se AA-kerhoa kumpikin, niin ne jotenkin monesti mun mielestä tuntuu luulevan, että kristityt uskoo, että Raamattu on tyylin pudonnut valmiina taivaasta silleen tadaa! Ja sitten kun uusi tiede osoittaa, että näin ei olekaan, niin sitten hähä, kristinusko onkin valetta, hähä. Mutta ihan oikeasti, eikö nämä ihmiset tajua vai eikö he välitä vaan faktoista? Siis jos kristinuskossa nyt on tietysti tämmöisiä kuuluisia kähjäyksiä jo pidemmältä historiasta, vaikka toi Markuksen evankeliumin loppu, tai vaikka perikope adulterae, se tarina siitä aviorikoksen tehneestä naisesta Johanneksen evankeliumissa, niin siis näistähän nyt on kähjätty iät ja ajat, tai ainakin mä en edes tehnyt mitään kunnon taustaselvitystä, että olisin käynyt listakaupalla näitä läpi, mutta se aviorikoksen tehneen naisen kohtakin, niin kirkkoisä Augustinus joskus vuonna 400 jo pärisi siitä, että kuuluuko se Raamattuun vai ei. Et niin kuin, se on, niin kuin kristiusko on aina perustunut siihen samaan ajatukseen, että et no tietysti on varmaan ollut fiksuja ja tyhmiä ihmisiä, mutta ne fiksut ihmiset on aina kristinuskon historian läpi, niin ymmärtäneet sen, että Raamatun synnyllä on syntyprosessi, semmoinen kuin, niin kuin kirjoilla nyt yleensä on, sillä eroavaisuudella, että tämä on just se kirja, mikä on säilynyt läpi historian samanlaisena ja se, minkä Jumala on päättänyt meille tallentaa. Mutta ihan oikeasti siis ei ole mikään niinku uusi juttu se, että käsiteltäisiin edes esimerkiksi sitä, että mikä sinne Raamattuun kuuluu ja ei kuulu ja missä muodossa ja niin edespäin, että on ollut kaikille niinku merkittäville kristityille ilmiselvää koko historian ajan, että Raamattu on syntynyt siten kuin se on syntynyt. Ja sitä ei ole piiloteltu sitä asiaa, vaan siitä on käyty avointa keskustelua. Ja jos mennään vielä tuosta alkukirkon jutskista vähän ajassa taaksepäin ihan siihen niin kuin ensimmäisiin kopioihinkin, mitä niistä Raamatun kirjoista tuli, ja vuosisatojen ajan vielä siitä niin kuin eteenpäinkin, niin nehän niin kuin siis kopioitiin tyylin naapurilta käsin omalle papyrukselle raapustit sen, että näille ihmisille oli ihan ilmiselvää, ja kun ne sitten vertaili varmaan joskus saunailloissa muutaman oluen jälkeen niitä omia papyruksiansa, että hei Aska, sä oot kirjoittanut tähän Antropoulos, mutta Pertsalla lukee siinä Antropulus, ja sitten ne hihittelee siellä, Pertsa kirjoitti Antropulus, ha. Niin kuin tämän tason juttuahan se on ollut, että niille, varsinkin niille ensimmäisille varhaisille kristityille on ollut ilmiselvää, että käsikirjoituksissa on eroja, koska se on kuulunut heidän arkeensa, niin sitten tulee joku viisas eskoseta ja unohtaa, että näinhän se itse asiassa historia menee ja antaa ymmärtää, että kristityt olisivat olleet umpimielisiä ja tyhmiä koko historian ajan, kunnes viisaat tieteilijät olisivat paljastanut sitten Raamatusta nämä ja nämä
historialliset seikat vasta vaikka meidän aikana. Niin ei, se ei ole totta, vaan ne seikat on ollut koko historian ajan tiedossa. Ja kaikki, mitä sieltä maasta on kaivettu Raamattuun liittyen, niin osoittaa sen, että aina kun löydetään joku vanha käsikirjoitus, niin yllättäen huomataan, että se todistaa, että Raamattu ei ole sen käsikirjoituksen maahan hautautumisen ja löytöhetken välillä muuttunut miksikään, vaan pysynyt samana. Ja tietysti siis on niitä eroja käsikirjoituksissa, mutta silleen, että siellä nyt vaihtelee niin kuin jae sinne tänne ja niin kuin synonyymit vaihtaa paikkaa toistensa kanssa ja on jotain typoja ja tämmöistä, mutta et silleen, että se sisältö, minkä Raamattu välittää, niin tiede vahvistaa, että se on ollut kaikkina aikoina sama. Ja tämän kai nyt yleensä kaikki vakavasti otettavat ja järjissään olevat Raamatun vihaa ja tieteilijätkin sitten joutuu lopulta myöntämään, että ei ole minkäännäköistä tieteellistä todistetta siitä, että Raamattu olisi jotenkin ajan saatossa muuttunut. Ja mennään sitten vielä sen verran ajasta taaksepäin, että mietitään apostolien aikaa. Apostolithan kirjoitti siis Raamatun ja he käytti ja tunsi sen tehdessään niin sekä hebreankielisen että kreikankielisen vanhan testamentin. Toi kreikankielinen vanha testamentti eroaa monissa paikoissa hebreankielisestä vanhasta testamentista, ja se oli sekä Jeesukselle että apostoleille ihan ok. He tiesi sen ja hyväksy sen, ja ainakin apostolien kirjoituksista tiedetään, että he käytti molempia tosiaan sitten heidän aikaisistaan Raamatun käännöksistä, eikä silleen, että hei vaan toinen näistä on pudonnut taivaasta ja toinen on ilkeiden liskomiesten salajuoni, minkä saatana on asentanut meidän maailmankaikkeutemme. Ei, vaan se mitä nykyään tieteessä Raamatusta tiedetään, niin on ihan sama juttu kuin mitä kristityt, järjissään olevat kristityt ja vakavasti otettavat kristityt on ympäri ja läpi historian Raamatusta ajatelleet. Ja kyllä nyt luulisin, että Esko Valtaojan täytyisi tämä tietää. Jos ei hän tiedä, niin hänen pitäisi olla ainakin aiheesta hiljaa. Mutta enemminkin saan tuosta ilkeämielinen kuin olen, niin semmoisen käsityksen tuosta tilanteesta, että hän vaan niin kuin heittelee tuommoisia, mitä ei pysähdy edes perustelemaan mitenkään, niin heittelee tuommoisia mölyjä ilmoille ja toivoo, että ne menee yleisöön läpi ja Raamattu leimautuu sitten epäluotettavaksi kirjaksi. Ja kyllä se vissiin yleisön tuossa menikin läpi ja siihen väittelykumppaniin, että ei hän jäänyt sitä asiaa mitenkään oikomaan, että ehkä hän ei sitten vaan itsekään sitä tiedä. No, niin tai näin, mutta tässä on siis kyseessä metodi, joka kuuluu näin. Hylätään kaikki tieteelliset todisteet, kaikki faktat ja kaikki järki ja keksitään joku tyhmä idea. Ja sitten se on totta. Eli hylätään kaikki tieteellinen tutkimus Raamatun synnystä ja kirkkohistoriasta. Ja sanotaan, että tiede osoittaa, että Raamattu ei voi ottaa kirjaimellisesti, eikä se ole luotettava. Ja eli kaikki fakta roskiin ja oma höpö-höpö-idea tilalle. Ja tällä samalla metodillahan voidaan siis osoittaa kuun olevan juustoa. Ihan oikeasti. Heitetään kaikki faktat roskiin, kaikki tutkimus roskiin, kaikki havainnot roskiin, kaikki kuun olemuksesta ja sijainnista kehitellyt ihmisten ajatukset ja niin kuin historian kirjoitus, mikä kertoo kuusta ja sen tutkimuksesta. Heitetään kaikki roskiin ja keksitään vain tyhmä idea. Kuu on juustoa. Tämä on ihan sama metodi, mitä hän käytti siihen Raamatun hylkäämiseensä, että jos sillä voidaan hylätä Raamattu, niin sitten kuu todella on juustoa. Ja no, mennään syömään siihen reikiä. Joo, mutta kun on tosi lapsellista sanoa kuuta juustoksi ja Raamattua millään tapaa epäluotettavaksi tai kyseenalaiseksi, niin hae juustosi jääkaapista ja Raamattusi kirjahyllystä ja syö sitä oikeaa juustoa ja lue Raamattu. Ja tutki, mitä se kertoo siitä ihan oikeasti, vakavasti otettavasta ja olemassa olevasta Jumalasta, joka on luonut sut ja kirjoittanut Raamatun ja kuollut sun syntiesi puolesta ristillä ja noussut kolmantena päivänä kuolleista. Älä kuuntele pelkkiä
huuteluita jossain keskustelutilaisuuksissa tai YouTuben niiloja, mitkä pillittää aina, kun joku sanoo väärin, vaan mene ja opettele tuntemaan Jumala hänen omasta sanastansa, Raamatusta.